No niin, moikka moi, mitäs ihana YouTube-yhteisö, minun rakkaani. Tilaajat, ihanat sellaiset, vaikka vihaatte, niin silti mä rakastan teitä. Tänään olisi testissä, mä oon hieman tästä nauttinut tämmöstä helmeilevää omenaviiniä. Nyt kun pääsin pyörähtää tossa Mietojen tuotteiden osastolla, anteeksi kun mä vähän jo kato humalassa, ette saa, en pyytänyt, jos saan, niin en pyydä. Mitäköhän tuo tarkoitti, ette tiedä, mutta joka tapauksessa nyt olisi testissä ihan helmeilevä omenaviini, taisin varmaan mainitakin sen jo. Siellä on jääpala, kattokaa jumalautaa. Eikö ole hienon näköinen? Kyllä mä tykkään, mutta minkä takia aina kun puhuu, niin miksi mä voin puhua mun ihan omalla murteella? Miksi mun pitää puhua aina Tampereen murteella? No en mä tiedä, kada se on. Mä olen niin tahtuu saatana, kun mä puhun Tampereen kanssa saatana. Oho. Vittu, että kyllä kuo. Oi mahoton pakka. Samoin murrettakin voisi vähän vähentää, että on liikaa ihan sitäkin ihan totta puhunut, että sitten. Kyllä, että Niilo 22 kyllä ihan terveisiä ihan sinne Lempäälän suuntaan, että kyllä ajeli ohi, oli hienoa kaunista mustaa asfalttia. Kyllä, kyllä, ihan totta. Ja Kalervolle totta kai, kato, ei se niin, kyllä aika täyteenhän se tuli, mutta näytti vaan, että sinne pitäisi vähän lisää sitten kuoltaa, niin kuin sanois, ihan totta, joku savolainen, mutta pidemmittä puhetta, ja jos te ihmettelet, mikä tämä on, se on vittu mun auton avain! Se ei ole sen ihmeempää. Se on vaan semmonen, ei, silloin kun sä oot köyhä leipuri, niin sulla ei ole vittu varaa ajaa muuta kuin Hondalla. Kyllähän tää tämmönen peruspaska on, miten tää nyt toimii. Näin. Haluatteko te nähdä? Kaato. Oho! Se on vähän kuin metsin kikkeli. Tolle se skulaa, saatana. Mä voin vielä uudelleen, jos joltain meni ohi. Mä en osaa käyttää mitään editointiohjelmaa, mutta jos vittu ootte nyt ihan tarkkana, jokainen saatana näpärä, kuka tätä paskaa tsekkaa, niin kattokaa nyt. Noi! Oi jumalauta. No on se hienoa, se on ihanaa. Musta tuo avain on ihanampi, mutta pitemmittä paskan jauhamisitta terveisiä vaan Hannes Vihannes saatanan himoleskille mässyttäjälle tässä. Niin mennään ihan vaan testin kimppuun. Elikkä testi on helmeilevä omenaviini. Vuosien takaa muistan, kun näitähän myytiin se pitkäkaulaisissa, ei mennäkään vielä, haistakaa vittu! Silloin aikoinaan oli semmoisia isoja, ja oli oikea snadi kaulainen semmonen, te muistatte, kaikki ketkä olikin vitun laihat nörtit, kellä on semmonen pieni kaula. Mutta se semmonen yhtä paksu kuin teillä nörteillä on, mä tiedän, että siellä on, no immen, joo. Heillä on laiha kaula, niin aiemmin oli lasinen pullo, tää helmeilevä, ja se oli tosi snadi. Niin semmonen, että se oli, onko se litra vai puolentoista litraa, vittu mä en muista, mutta ei, kyllä se joku litra, oli se puolitoista litraa taisi olla. No, joku varmaan osaa kommentoida, toivottavasti joku kertoo, että kumpi on kumpi. Ja kyllähän, kattokaa nyt tätäkin. Minkä takia tää pitää ottaa? Miksi mä voin ottaa töpseliä vittu näin päin? No mä otin sen irti. Miksi sekin on laittu väärinpäin? Niin kuin kela. Se just kertoo sitä, että mulla on varmaan autossakin ratti väärällä puolella. Seuraavassa autossa tulee olemaan importti Impreza, missä on 570 hevosvoimaa! Mutta mä ihmettelen vähän sitä, miten näin testistä yhdestä vitun Marlin helmeilevä testistä voi tehdä näin vitun pitkän. Ja miksi mä puhun koko ajan tällä vitun nasaaliäänellä, ihan kuin mä olisin joku saatana jääkiekkoselostaja. Okei, näin puhu. Mä osaan puhua ihan oikeastikin näin. Ei oo rekvisiittaa. Ground chili.
tää on ihan aitoa taimaalaista. Chili powderi, se on hieno. Miksi mä rupen heti, jos mä kosken, kun mä saan powder joku sanan niinku näin, niin puhuu jotain englantia. Niinku jollain amerikkalaisella aksentilla, se on musta ihan perseestä. Se ei niinku mitään järkeä. Mutta jos nyt jos vähän lähtis testailemaan, tai vähän, tai pitääkö testaa paljon? Onko siinä paljon eroavaisuutta? Okei, jos te haluatte, että mä testaan paljon, mä kysyn. Mutta tähän tiedä vastauksia, se on nyt tyhmää, jos sä vastaat siellä, kun sä oot kattonut tämän videon, pitäis testaa paljon vai vähän, kun en mä niinku konkreettisesti näe. Tai pysty lukemaan niitä, mutta tosiaan paljon, paljon edelleenkin toivon punaista disliketystä, justiin tällaista, siis niinku ihan vaan. Ja sitten ihan samassa miten päin, mutta kyllä mun mielestä niinku peukkua tämmöisillä paskavideoilla, mutta eihän se mun vika oo, jos sä oot niin vitun tyhmä, että sä katot tämmöstä paskaa. Hei, come on! Ei oo kukaan, mä voin tehdä tästä vielä hankalampaa, jos sä oot niin vitun tyhmä, että sä katsot tätä. Mä voin kyllä tehdä siitä vieläkin hankalampaa. Mä en oo valmistellut tähän mitään sen ihmeemmin. Tää nyt sattuu olemaan mulla tää rätti tässä. Että jos mä laitan sen tähän, niin onks tää sit niinku uskottavampaa taas niinku oikeesti nytten? Katsokaa. Että jos tää ois niinku sellanen minuutin videon pätkä. Että tänään testissä Marlin, eli Suomen perseen vitun reiästä tuleva helmeilevä omenaviini, mikä oli joskus silloin vuonna 99 Suomen ihkuun ja ihanin uusin mehutehdas. Ja jos te ette vieläkään ymmärtänyt, niin joko mä testaan sen nyt. Onks vielä jotain kysyttävää? No hyvä, ihan kiva. Varmaan Jutalla olisi paljonkin kysyttävää, mutta en mä halua vastata. Oho, ei saa vilahtaa noita käsiä tossa, mutta tää on kauhean vaikeeta. Mä oon aika uusi tämmönen vloggaaja ja joskus kato vilahtaa noin, oho. Se on niinku sama juttu vähän niinku. Mutta mä ajattelin vois joku, joka tsekkaa, että on niin tyhmä, ettei ymmärtänyt vielä, mistä mennään. Eli totta kai jääpala alkaa sulaa siellä ja testataan. Mä oon testannut tän oikeesti. Mä oon varmaan vittu testannut tän aiemmin, kun teistä moni katsojista ois syntynyt. Mut mä testaan tän uudelleen, koska viime kerrasta on aikaa ainakin 10 vuotta. Mä yritän antaa arvosanan sitten. Kyllä. Hyvin, hyvin pehmeä, aurinkoinen, aika aira-televa, hyvin leppoinen, keppoinen, hyvin suuntaa antava maku. Mun mielestä suuntaa antavuus voisi johtua ehkä siitä, että niinku tekis ihan mieleen lähteä vaikka jonnekin Pikkuhuopalahteen tai jonnekin keskustaan. Suuntaan antavuuden puutteesta ei kärsi mikään muu kuin mieli, mutta hyvin avoin, antava, kuohkea, jotakin tunkeva. Mutta kumminkin. Kolme kautta viisi. Pitäjämäki kuittaa näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Se on moro.